Sitten alkoholistipeleistä noin yleensä. Niin kuin myöskin niin kuin, että pelien luonne on semmoista, että se on täyspäiväistä toimintaa. Se on semmoinen, että pelataan nyt vähän silloin ja pelataan vähän tähän. Niin joko valmistetaan, niin kuin valmistaudutaan siihen peliin tai sitten pelataan sitä peliä tai sitten ollaan niin kuin siinä pelipalkkioissa ja valmistetaan uutta peliä. Ja tavallaan, niin kuin, jos ajatellaan, että joku pariskunta riitelee. Ja niiden ajatuksena on sitä, että mun täytyy päästä eroon tuosta ihmistä, mutta mä en voi erota siitä riitelemättä. Saatteko kiinni? Että pitää olla huono olo ja kauhea riita ja draama, sit voidaan erota. Et silloin pitää riidellä hirveästi, eli pelata paljon pelejä. Niin se on täyspäiväisen toiminta ennen kuin tavallaan tulee siihen tulokseen, että nyt mä voin erota. Tulee se tavallaan se palkkio. Tai sitten nyt mä voin alkaa juomaan. Että täytyy hirveästi niin kuin pelata, jotta on hyvä syy juoda. Esimerkiksi ylpeä doku on. Mä oon käynyt terapiassa, mutta ei se terapeutti pystynyt mua raitistaa. Mun pomo edelleenkin epäilee, että mä juon niin kuin mä juonkin. Ja mun vaimo on edelleenkin semmoinen, että se nipottaa. Yrittää muuttaa mua. Niin hyvä syy juoda, eikö niin? Esimerkiksi tissuttelija ja juopolla voi olla edelleenkin sillä tavalla, että elämä on mahdotonta hoitolaitosten ulkopuolella, että pakko tässä juoda ja sitten juo. Se on täyspäiväistä toimintaa. Samoin se on puljoukolla, niin kuin varmaan ymmärrätte. Erik Berne ja Klaus Steiner oli sitä mieltä, että saattaa kyllä tulla siinä samalla, kun pelaa näitä pelejä, enää tuolla tavalla tulla riippuvaiseksi alkoholista. Mutta se ei ole tämä alkoholin riippuvuus, joka aiheuttaa pelit, vaan se voi olla seuraus tästä, että pienenä ihminen ajattelee, että mä oon arvoton, yrittää niinku kelvata, olla riittävän hyvä, ja sitten juoni vapautuu tästä esimerkiksi, ja sitten alkaa koko aika olemaan siinä jutussa mukana, että alkaa kerää ympärille ne ihmiset, jotka tavallaan tukee sitä pelin kautta sitä, että mä voin juoda, ja että mun ei tarvitse lopettaa. Ja tätä kautta niin voi tulla riippuvaiseksi alkoholista siinä sivussa. Mutta tämä aika pitkälle kyllä jo ajattelin, että krapula kestää ehkä viikon tai vierotusoireet 2 viikkoa kovista aineista, väitän. Bentsoista on pitempi ja tällaista, niin tavallaan tämä itse riippuvuus ei ole se iso juttu, vaan nimenomaan se peli ja koko aika se todellisuus, mikä tavallaan vahvistetaan siinä niin kuin elämän käsikirjoitusta, tätä elämän roolia. Jos ajattelee, että alkoholisti tai narkomaani lopettaa käyttämisen, niin se on melkein 100-prosenttisesti yhtä pitävää, että tämmöinen ihminen suurin piirtein saman tien alkaa ihmettelee, että kuka mä sitten olen, jos mä en juo. Että jos tämä koko päiväinen toiminta, se viinan hankkiminen ja tämä pelaaminen, jos tämä loppuu, niin mä en tiedä enää kuka mä oon. Mä en tiedä, ketä nämä muut ihmiset on. Mä en tajua yhtään mitään tai maailmasta yhtään mitään. Ja sitten tavallaan, kun alkaa pelaa taas, niin taas mä tiedän, kuka mä oon, ketä muut on ja mitä tämä maailma on. Kaikkia voi taas ennustaa, ennakoida, kun pelaa. Jos ei pelaa, niin ne pysty ennakoimaan. Eli se etupeleissä on myöskin sitä, että mä pystyn suurin piirtein tietämään, miten tässä tulee käymään. Vaikka mä kuinka sanon sitten, että kuinka mulle kävi taas näin. Niin kuin jotenkin tiesin, että tässä menee käy aina näin. Saatte sitä kiinni? Okei. Sitten on vielä tässä tämmöisiä juttuja, että kun alkaa näitä 3 eri peliä, mitä alkoholiset pelaa, eli tämä ylpeä doku, juoppo ja poljukko, alkaa niitä niin kuin jotenkin niin kuin erottaa toisistaan. Ja sitten tietysti nämä vastaroolit, tämä ahdistaja, pelastaja, naivi, uhri, mikä se oli, lukku. Kun alkaa näitä tunnistua, näitä tavallaan rooleihin, mihin pyydetään sisään näihin alkoholisten peleihin, näitä voi aika helposti siirtää niin kuin narkomaaniin, niin pelaa vastaavia pelejä. Esimerkiksi ylpeä doku on tämmöinen tyypillinen tämmöinen Maria polttava nuori mies, joka sanoi, että tämä on täysin vaarallista. Lait ovat naurettavia, kaikki terveysihmiset ovat naurettavia. On tutkimuksia, jotka todistaa, että elät
tauempaa ja astmakin jopa hoituu tällä hassiksen polttamisella, että se on itse asiassa hyödyllinen, saatte sitä kiinni. Ja se on niin kuin, se on niin kuin ylpeä, high and proud, käytetään tämmöistä sanaa. Että tavallaan niin kuin pilkkaa ja yleen katsoo kaikki, niin kuin, jotka sanoo, että huumeiden käyttäminen on tarpeetonta. Ei kun mä laajennan tässä tajuntaani tai jotenkin, että minä filosofoin tai mietiskelen tai kuuntelen tai jotain, näen jotain juttuja, jota muuten ei ole mahdollista. Ja kaikki on naurettavia, joka sanoo, että tuossa vielä huonosti käy. Tai sitten, jos ajatellaan, että tämä olisi niin semmoinen high and proudin tissuttelija, voisi olla tämmöinen Mother's Little Helper, ja se rollerit soittaa sitä biisiä. Se on semmoinen, joka vetää pamia kotona kotiravua koko aikaa. Se on koko ajan pienessä rauhoittavissa. Saatte sitä kiinni. Että se ei voi niinku elää sitä, niinku, sitä omaa elämäänsä ilman, että se niinku tavallaan, se ei tisuta viinaa, mutta se ottaa silloin tällainen niinku puolikkaan pamin tai jotain tällaista. Ei paljon. Mutta sen verran, että se on koko ajan pienessä. Että se on sillä tavalla sekakäyttäjä tai jotain tällaista. Ja sillä voi karata välillä mopokäsistä, jos alkaa juomaan viinaa sinne niinku lääkepohjalle, niin voi mennä kattu vei. Taju. Sitten jos ajattelette tätä puljukkoa, niin silloin voidaan puhua jostain niin pirinististä tai heroinististä. Että ne on niin kuin todella, niin kuin, ne ei vedä niin kuin puhtaita kamoja, ne pitää vaan niin kuin suonne, mitä löytyy. Eli ne ei ole semmoisia, niin kuin saatteko kiinni, että ne vetää kaikki yskän lääkkeitä ja kaikki suonne, ei vettä alkoholia, vaikka mitä, just käsidesiä ja tällaista. Niin kuin, kaikki käy. Ja nämä on niin kuin sellainen narkomaani. Tyyppisiä niin kuin puljukkoja. Ja tätä voi siirtää niin kuin sillä tavalla. Ja tavallaan tämä vastaväite on niin kuin sama näille kuin alkoholisteille. Sitten mitä on hirveän tärkeää kanssa, että ihmiset etsivät sitä päihdettä, joka sopii heidän elämän suunnitelmaansa. Eli eri päihteet saa minut kokemaan tietyllä tavalla itseni. Ja tavallaan olla vuorovaikutuksessa luoda sen minun elämäni näytelmän, jossa minä koen, että tässä jotenkin osaa hyvin olla. Niin ihmiset käyttää semmoisia päihteitä, että ne joutuu tavallaan semmoisiin tilanteisiin, missä ne kokee, että näinhän tässä piti käydä. Se, että jos esimerkiksi joku lusii 10 vuotta, niin se on, kun katsoo tätä elämää, niin hän on jo hyvin aikaisin niin kuin lapsuudessa ajatellut, että hän ei tullut koskaan ole osa yhteiskuntaa. Ja tavallaan kaikki toimenpiteet, mikä siinä on ollut, tavallaan on niin kuin vahvistanut sitä hyvin aikaista niin kuin ajatusta siitä, että mä en kuulu tähän yhteiskuntaan, mä en pärjää täällä, että mä esimerkiksi kapinoin siellä vankilassa, että ootteko te kuullut Nistin kostosta? Ootteko te? Nistin kosto on semmoinen, että nyt minä olen kyllä niin vihainen, että minä vedän töötit. Ja nyt minä olen kyllä niin vihainen, kun sä et antanut mulle rahaa, niin minä teen pankkiryöstön. Ja se on sun vika, että mä joudun vankilaan. Tää on Nistin kosto tavallaan, että tavallaan niin kuin vahingoittamalla itseään, laittamalla itseään huonoa tilaa, niin kuin pyrkii niin kuin jotenkin tuomaan esille sitä, että on huonosti kohdeltu tai että on niin kuin asiat väärin. Sitten on hyvä seurata, missä kohtaan alkoholistit tai päihteiden käyttäjät hymyilee, koska joka kerta kun ne kertoo hurjan tarinan ja siinä kohtaa, missä ne hymyilee, on pelipalkkio. Eli ne merkkaa hymyilemällä, että ja kyllä mä luulen sitten, että mä tulen myöhästymään seuraavasta kerrasta. Saatte sitä kiinni. Mä yritän tulla. Tai että mä lupaan tulla, niin sitten pieni hymy. Voit olla varma, että ne ei tule. Saatteko sitä kiinni? Sillä tavalla, että se hymy on se, missä ne merkkaa sen niin kuin käsikirjoituksen palkkion. Ja se on huono juttu, jos te hymyilette takaisin siinä kohtaa. Koska hymy on hirveän voimakas sivel. Että ei tee vaan niin. Saatteko sitä kiinni? Ihmiset yleensä alkaa tekemään semmoista, kun saa ihmiset hymyilemään.
Eli kannattaa välttää tämmöistä pilkkaa ja sarkasmia niin kuin vuorovaikutuksesta, varsinkin hurttia huumoria, sitä on ihan hirvittävän paljon. Sitä on aivan liikaa monessa hoitolaitoksessa, missä hoidetaan ihmisillä on päihdeongelma, niin henkilökunta keskenään harrastaa hurttia huumoria, eli sarkasmia. Tuolta se luuseri taas tulee tai jotain, en nyt välttämättä suoraan sano näin. Mutta esimerkiksi vankiloissa on hirveän paljon vartijat keskenään, jotkut vartijat, ei tietenkään kaikki. Sitten on jotkut hoitolaitoksissa oikein erityisesti, missä se niinku ihan niinku rupeaa niinku kukkimaan kahvihuoneessa, ruvetaan niinku huutamaan toisilleen niinku siinä kahvia juodessa niinku tämmöisiä härskiyksiä. Se ikään kuin kuuluu siihen ja sitä puolustellaan sillä tavalla, että rankka työ, niin pitää olla rankka huumorikin. Mutta se on se. Mutta se on hirveän huono juttu, ja varsinkin niin se pitäisi saada henkilökunnalta pois kokonaan tai läheisiltä tätä hirteishuumoria, koska ei voi puuttua. Tämä hirteishuumori on osa sitä peliä, että nauretaan tragedialle. Nauretaan asioille, jotka eivät ole oikeasti hauskoja. Ja tämä on ongelma, koska se vahvistaa sitä asiaa, mikä on yhtään kivaa. Joku esimerkiksi ajoi kännissä ojaan. Ja ja kun nauretaan tälle, niin tavallaan vahvistetaan sitä käyttäytymistä, koska siinä on hyvää hajamietettä. Tämmöisiin asioihin puuttuu. Mä oon puuttunut siihen moneen otteeseen yhteisössä, missä tätä harrastetaan tämmöistä hirteishuumoria. Ja mun on käynyt aina huonosti. Aina ne on loukkaantunut ja suuttunut ja murjottanut eikä puhunut mun kanssa pariin kuukauteen. Ja myöskin henkilökunta, mistä mä oon käynyt konsultoimassa, on tullut hirveän vihaseksi, että kyllä täällä saa hurttia huumoria. Mä sanoin, että ei saa. Koska se ongelma on siinä, niin kauan kun nauretaan sitä kovaa pelinaurua, sitä katkeraa, kovaa, hakkaavaa, pilkkaavaa, sitä ylimielistä naurua, niin se tappaa ihan kaiken oikeasti hauskan. Semmoisessa ilmapiirissä ei ole semmoista niinku iloista naurua. Eli se kannattaa niinku kuulostella, jos miettii johonkin hoitolaitokseen, että miltä tyylistä naurua täällä on. Onko se semmoista niinku kovaa, pilkallista, semmoista räkästä naurua? Vai onko se semmoista sydämellistä, iloista naurua? Niin siitä tiedätte sen kulttuurin siinä talossa saman tien. Mä oon joskus esimerkiksi edellisessä työpaikassa me saatoin kuulla semmoista kovaa naurua. Mä tulin rappuset alas ja kysyin, että kuka nauraa. Ja että mitäs täällä nauretaan? Tää ei kuulu täällä nauraa tuommoisille jutuille. Ja sit mä kuulin, että jollain on oikeesti kivaa. Ja mä menin sinne sisään, että kertokaa mullekin, mä haluan tietää. Sitten se kokemus on sitä, että kun kuulette semmoista kovaa hakkaavaa naurua, niin te välttämättä ette halua tietää, mille siellä nauretaan. Eiks niin? Suhteessa siihen, jos kuulette semmoista iloista naurua, niin haluatte, kertokaa mullekin. Että tavallaan se toinen on semmoinen pelinauru ja toinen on vapaa, aidosti hauska nauru. Ne naurut on hirveän tärkeitä. Se itsetuhoisuus ei ole hauskaa. Ja jos päihdetyöntekijä läheinen puuttuu hirteishuumoriin, niin syntyy tilaa nauraa hauskoille asioille traagisten sijaan. Ja noin mä vähän arvelin, että tuossa oli viimeinen dia. Ja aika hyvin pysyin tässä jutussa, että oli tunti. Mulla on tähän aikaa höpistä näitä juttuja. Niin, mitäs tässä enempää? Nyt on vissiin se tilanne se, että me voidaan tämmöistä vapaata keskustelua. Me suljen kameran ja me voidaan vapaata tämmöistä keskustelua niin kuin tässä lopuksi. Eikö se ole tämä formaatti tämmöinen?